Terveys, arvoisat katsojat. Tässä nyt Sima on ollut muutaman päivän ja mulla oli tässä vähän enemmän tuota hiivaa ja sokrua, kun nyt vähän maistetaan sitten. Vähän meinaa olla, hiilihappoa jonkun verran on, kuten näette. Ja näin se tulee ollakin. Eikä mennyt yli. Tämä on todella presiis ja nyt kuohutetaan sitä. Ai rusinam. Noin. Ja nyt me maistetaan sitten. On kyllä aika sitruunainen tuoksu, että kyllä mun täytyy sanoa, että on hyvin onnistu. Eka kertaa tein simaa tosiaan. Joo, tässä on makeus kyllä, voisi sanoa, että peldaan, täydellinen. Että kyllä tämä niin kuin kaupan simat voittaa 6-0, vaikka itse kehunkin. Hyvät on sihinät ja hyvä on maku. Eli vaikka mä oon jäävi tässä asiassa nyt. Mä annan tälle 5/5. Hyvää simaa.